Saanko esitellä kahdenlaisen tavoitetyypin, lineaarinen tavoite ja ketterä tavoite? Perinteinen yrityskulttuuri perustuu tavoitteisiin ja kontrollointiin, mutta ihmiset ovat alkaneet huomaamaan, että tämä ajattelumalli on tullut tiensä päähän. Siitä ei synny kilpailukykyä. Mitä sitten tilalle? Katsotaan. Lineaaritavoite on perinteinen majakka horisontissa, joka pysyy paikallaan. Sille tehdään lineaarinen suunnitelma, pläni. Luodaan välitavoitteet, milestoneit ja kontrolloidaan etenemistä mittareilla. On hyvin loogista. Ketterä tavoite on myös majakka, mutta se kelluu, on ankkurissa. Sen voi siirtää, kun tajutaan, että on olemassa parempi tavoite, parempi suunta. Suunnitelma tehdään yksinkertaiseksi, että päivitys on helppoa ja nopeaa. Ihan loogista tämäkin, eikö vaan? Kumpaa tavoitetyyppiä haluat käyttää? Jäykille ihmisille ja kulttuureille sopii lineaariset tavoitteet, joustaville taas agilit ketterät tavoitteet. Arvaa kummasta asiakas tykkää. Arvaa kumpi on menestyvämpi malli. Saa valita.